ja Penttilä Racing VV 67, Marko Haapasaari, Kankaanpää ja Volkkari 23, Pasi Viljanen, Kokemäki ja Volkkari ja Saarinen, Eura, Puhakka, Vammalainen, Salovaara, Kokemäki ja 119, Kivenmäki menee ja hui 67, Haapasaari ottaa hirveet voltit, aivan tautiset voltit. Punainen lippu esille. Sieltä nousee mies, ei mitään hätää. Voidaan heittää Alboardin kehiin. Hoho, sen 7 volttia ensin kerien ja niin päin pois. Mies ottaa pikkusen hiekkaa korvasta ja sillä siisti. Marko Haapasaari. Siitä takaisin.